No niin. Eikös tää ole ensimmäinen kerta, kun sä oot meillä käymässä? Nimittäin kannattaa varmaan mun tässä vaiheessa sanoa sulle, että meillä nämä pöytäkeskustelut harvoin pysyy salassa. Pikemminkin niistä usein syntyy kirjoja. Jos sua kiinnostaa se, että mihin tää meidän keskustelu saattaa johtaa ja millaisia keskusteluja täällä usein ennen on käyty, niin lue tää artikkeli.